ei oo. Valssi. Aina kannattaa olla eri vastauksia. Okei, ja nytkö meillä on päätös? Mä kyllä valitsen ton sen. Se kuulostaa kaikki ruokaselta. Hienoa! Okei, nyt sekoittukaa hyvät neidit. Kyllä mahtuu sen lihamen kanssa. Ja nyt se jännittävä arvausmomentti. Musiikki! Kuka on neiti C? Aivan oikein! Okei, ja sitten ne matkat. Eli teillä pitäisi olla ne matkat siellä jossakin... Wow. I'm in love. Okei, mitä jäi saamatta? Laskettelu ja rentoutumista Mount Gaza Gagasetilla. Sääli. Ja mitä sieltä jäi saamatta? Romanttinen 5 tähden hotelliloma Pariisissa. Nyt harmittaa. Ja mitä täältä löytyy? Matka Disneylandiin. Nyt ollaan kaikki iloisia. Ja siinä pääsi omien kierrokset, kun voitte lähteä. Niin, se oli sitten tässä. Meillä alkaa aika loppua. Mut joo, mä tästä lähtee nyt tuolta menemään ja... Lähetäänkö baariin? Selvä! Selvä. Bye bye. Kiitos yleisölle ja osallistujille. Seuraava dating kanssa.